Hyvää päivää, arvoisa katsojat. Olimme täällä kaverini kanssa lähdössä partiosta, mutta saimme vainun. Staabi liikkuu Hyvinkäällä. Meidän retkakuntamme toisen henkilön, Onni Pusan. Kuukauden nummarijohtajan tekijöitä. Matka ei ole helppo. On jäisiä teitä. Ja maailmankin oltava varoillaan, ettei ryvästäjä kävisi kimppuun. Nummarituotanto kutsuu sinut matkalle ympäri maailmaa. Arvostamme nopeutta. Tässäkin reitillä pyrin. Tänä vuonna. Uskon, että staabi löytyy pian. Nummaridokumentit. Kellohan on nyt siis 7:20 illalla. Hyvinkäällä on erittäin pelottavaa kulkea silloin. Älkää lapset kotona kulkaa. Koskaan kulkeko sillä aikaa Hyvinkäällä. www.seikin2017